sen naurikin. Vaikka sillä olisi kuinka paljon rahaa, niin ei sillä ole kuin yksi ääni. Toinen on vaikka kuinka pienituloinen. Hänelläkin on yksi ääni. Ja tämä on se demokratia huippu. Ja sen takia mä toivon, että käytät ääntäsi, koska se on tärkeää. Sitten hieman siitä, että ei kannata masentua, vaikka on kovat ajat, koska aina on eteenpäinmenon mahdollisuus. Ja se, mikä on tärkeää, että me yhteiskunnassa säilytetään mahdollisuus epäonnistua ja nousta uudelleen. Nyt meidän yhteiskunta on kova. Jos epäonnistut, me ajatellaan, että pois. Pois silmistä, pois mielestä. Ei ihmisille niin saa tehdä. Voi tulla työttömyyttä, mielimurtua, masentua. Kaiken meistä joudutaan elämään koko elämää. Ja sen takia meillä pitää olla mahdollisuus uuteen alkuun. Mä tiedän, mitä on tehdä konkurssi, koska mä oon tehnyt sen. Mä tiedän, mitä olla työtön, kun olen ollut työtön. Mutta mä tiedän myös, mitä on onnistua, kun olen onnistunut. Ja se on, että saadaan mahdollisuus. Se on Suomessa tärkeää. Mikä on tasavallan presidentin tärkein tehtävä? No, sieltä laista löytyy ulkopolitiikan johtaminen yhdessä valtioneuvoston kanssa. Nimitysasiat löytyy sieltä. Puolustusvoiman ylipäällikkyys löytyy sieltä. Sieltä löytyy myös se, että on valtionpäämies, voi tehdä paljon suomalaisen yrittämisen ja työnteon hyväksi. Ja niin voikin. Mutta kaikista tärkein tehtävä mun mielestä tasavallan presidentillä on Suomen ja suomalaisten asioiden ja etujen puolustaminen. Suomen ja suomalaisten asioiden ja etujen puolustaminen. Se on presidentin tärkein tehtävä. Koota, viedä eteenpäin, kannustaa, tarpeen tullen puuttua, eikä tämä. Se on mun mielestä se tärkein tehtävä. Olla luotettava, kannustava suomalaisten puolella. Kyllä me hyvät ystävät pärjäämme. Meitä on 5,5 miljoonaa 7 miljardin joukossa. Mä olin Euroopan parlamentissa 2 vuotta ja mulle moni sanoi, Timo, että miten te siellä tundraalla pärjäätte? Että eihän siellä kasva mitään, eihän siellä voi olla mitään. Mä sanoin, että kuule, täällä on vaikka mitä. Täällä on 10 000 järviä. Me soutelemme juomavesialtaiden päällä. Meillä on marjat, mannut, hyvä maa, koulutettu kansa. Niin sen takia mä sanon myös, että sorateiden varrella pitää olla elämää. On karmeeta, jos lähdetään pelkkään keskittämiseen. Ei hyvä. Pitää olla vaihtoehtoja, että ihminen saa valita. Ja hyvät ystävät, kyllä yksilöllinen tuote, tavaran laatu, suomalainen työ ja yrittäminen, se pärjää, kun sillä annetaan mahdollisuudet pärjätä. Sitten muutama asia, jota mä tiedän, että täällä päin on kipeitä polttavia kysymyksiä, maakaupat ja muut. Mä sanon siihen periaatekannan tässä lopuksi, puheeni lopuksi. Ja sitten otetaan muutamia kysymyksiä. Sitten mä tiedän, että kysymyksistä ei tule loppua ja ne meinaa olla pitkiä ja näin. Niin siihen mä kerron sitten menettelytavat, että jokainen niitä noudattaa. Ja sitten jos joku sattuu haluun nimmarin tai valokuvan, niin yritetään sekin hoitaa, mutta kaikki se pitäisi tapahtua tästä eteenpäin 1,5 tunnissa. Mutta näistä maakaupoista sen verran. Mä kävin itse ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana Pietarissa, vedin valtuuskunnan sinne syyskuun lopussa. Ja sanoin siinä, että tämä suomalaisia meitä häiritsee, että täältä voidaan ostaa maata ja me emme voi ostaa sieltä. Tak, näin on. Ja se on periaatteellisesti sellainen asia, että esimerkiksi Euroopan unionissa, jonka suuri fani en ole, mutta tämä asia on hoidettu järkevästi. Eli jos
Suomalainen voi ostaa Espanjasta, tai Ruotsista, tai Saksasta, niihin voi ostaa täältä. Okei, selvä peli. Venäjän kanssa on hieman toisenlainen ongelma. He voivat ostaa täältä, mutta siellä on ankarat suojavyöhykkeet, mistä me emme voi ostaa. Tämä ei tunnu oikeudenmukaiselta. Ja suomalainen kestää melkein mitä vaan, mutta epäoikeudenmukaisuutta kammoksuu. Ja mä kysyin aikanaan, silloin kun olin kansanedustaja ennen Euroopan unionin lähtöä, niin mä tein kirjallisen kysymyksen sen aikaiselle oikeusministeri Tuija Braxille ja mainitsin tämän asian. Ja siinä oli näitä radiomastoja, siinä oli monennäköisiä, että kun on niin lähellä tiedotustoimintaa ja tiedustelutoimintaa ja kesämökkiä ja näin. Brax vastasi, ei ole ongelma, hallitus ei aio tehdä mitään. Ikävä kyllä, tällä hallituksella on toistaiseksi ollut sama asenne. Mutta niin se on tietysti, hyvät ystävät, että ei se Venäjä voi olla ainoa poikkeus, samoin kuin viisumienkaan suhteen. Vaan jos on EU:n ulkopuoliset maat, niin se on sitten Venäjä, USA, Kiina, Australia, vaikka Uzbekistan. Ei sitä voi kysyä, että minkä maalainen saat, vaan onko vastavuoroisuus. Ja sama on viisumien suhteen. Jos viisumivapaus poistettaisiin vain Suomen ja Venäjän välillä, mutta se säilyisi Venäjän ja Englannin välillä, Venäjän ja Ruotsin välillä, Venäjän ja Puolan välillä, Venäjän ja Saksan välillä, ei tule hyvä. Vaan pitää olla, että jos aikanaan poistetaan, sit se on koko EU:n alueella, jos EU pystyssä on. Nämä on sellaisia, auttaa ehkä teitä ymmärtää, miten mä ajattelen asioista. Selkeät säännöt, lempeä asenne, mutta tarpeen tulee kova kuri. Mä oon nimittäin ollut Haminassa armeijassa, ja mä tiedän, että täällä on Lappeenrannassa ollut opistoupseerien koulutuspaikka, ja mä tiedän, että sieltä tuli aika jämyjä kavereita. Ne nimittäin tiesi, että miten PST-tykkiä viedään, ja sitä viedään joko tarpeeksi nopeasti tielle, ja jos ei se onnistu, niin sitä viedään tien vieressä samalla nopeudella. Ja sen takia pitää olla säännöt, ne luovat turvaa. Se ei ole mitään sanelua. Eilen mulla oli 4 nuorta kollia, tuli Myyrmäessä ja rupesi nimittelemään ja huuteli mulle, niin mä sanoin pojille takas, että sulla taitaa olla vähän huono olla, kun sä oot 6:30 aikaa täällä ja sun pitäisi tehdä läksyä, sulla ei ole rahaa olla pelaamassa, niin sä roikut tässä ja huutelet tollasia. Vielä oli vähän uhoa. Sitten lähti taustaköyri pois, sitten loppuu. Pahahan se pojan oli olla. Enkä mä halunnut tehdä sille pahaa. Missään nimessä. Mutta sen takia meidän pitäisi huolehtia meidän lapsista, että sitä pahoinvointia olisi vähemmän. Mä tiedän, että Lappeenrannassa on samanlaisia huostaanottoja, hyljättyjä lapsia, ongelmia. Tällaisista asioista presidentti voi arvojohtajana puhua. Ei me voida kaikkia, ja mä voin lähteä jokaista kädestä opastamaan. Lapsia ei saa hylätä, eikä vanhuksia. Sellainen presidentti Timo Soinista tulisi, ja vielä sitten, kun Turussa tuli yksi kaveri, ja vanhempi mies, ja oli vähän ärhäkkäällä päällä, ja ei oikein tykännyt siitä, mitä mä olin puhunut, ja se sanoi, että ei susta voi tulla presidenttiä. Mä sanoin, se mitä? Että musta voi tulla, mutta susta ei voi tulla, ainakaan tällä kertaa. Se katsoi mua vähän niin kuin, sanoi mulle noin. Mä sanoin, että kuule, mä oon ehdokkaana ja sä et ole. Ja me erottiin ystävinä. Hän sai purkaa, häntä otti pannuun, että Soini puhu näin. Mutta mä sanoin suoraan, hän vähän säpsähti hereille. Ja sitten hän kertoi, mistä hän on eri mieltä mun kanssa, eihän minun äänestä. Ei tarvinkaan. Mutta mä sanoin hänellekin, että käytässä se oma äänes. Näin meidän pitää toimia. Eikä sen jälkeen pitää ikuista vielä keskenään. Suoraan silmän tasalta, jos on jotain sanottavaa, sillä siistiä. Sitten jos on sovittu, niin on sovittu. Sillä siistiä. Kiitoksia paljon.
Nyt meillä on tämmöisiä reippaita, komeita nuoria miehiä, jotka kiikuttavat mikrofonia kysyjälle. Ja nyt tulee säännöt ensin. Kuunnelkaa. Nimittäin kysymys saa kestää 1,5 minuuttia. Eli nyt ei tule mitään esitelmää, vaan kysymys. Ja jotta peli olisi pikkusen minua suosivaa, niin mä saan minuutin vastata. Jos en pysty vastaamaan minuutissa, niin seuraava potilas. Eli tiedätte, teitä on täällä paljon, teitä on pitkälti 100, voi olla 150kin. Sitten ei tuu. Siellä toi laski, mitä 200? 170 sanoi autonkuljettajani, henkivartijani Toni Paussu. Että ei tarvitse sitten miettiä, että kuinka paljon täällä porukkaa on. Hän laski tuossa ylhä 170. Ymmärrätte, jos jokainen puhuu 1,5 minuuttia, minä minuutin. Mä en ehdi edes Imatralle, en edes Savonlinnaa. Eli lyhyet kysymykset, minä vastaan ja sitten pieni semmoinen sitten vielä pieni tuokio henkilökohtaiseen kuvanottoon sen semmoisen. Ole hyvä. Hyvää päivää, Timo Soini. Päivää. Pidän jämäkkyydestäsi. Mitä teet, jos et pääse presidentiksi? Kenen leivin vaalikannesi siinä? Sitten toinen kysymys, nopea. Mitä sitä kuntauudistus tarkoittaa? Oletko samaa mieltä minun kanssani, että kuka kunta haluaa olla yksinään, saa olla? Ja tervetuloa Lemi Säräsyyn. Kiitoksia. Se on muuten hyvää. Lammasta syö mielellä. Aloitan tästä jälkimmäisestä. En hyväksy pakkoliitoksia. Mutta jos kunta itse päättää yhdistyä, tehköön niin. Se pitää olla siellä kuntalaisilla se päätösvalta. Tämä on mun mielipiteeni. Meillä on hyvin hoidettuja pieniä kuntia, huonosti hoidettuja isoja kuntia. Menköön parhaiten käytäntöjen mukaisesti. Ja sitten, mä aion olla toisella kierroksella, mutta jos en ole, niin sitten mä mietin, että ketä siellä on, mutta sen mä sanon sulle. Mä en ole tyhjän äänestäjä, mä otan sit niistä sen toisen. Vaikka sydän märkänis, jos tekee tosi tiukkaa, niin hakkaa päätä kaakeliin 1,5 tuntia, mutta meen kuitenkin. Koska mä haluan, että mun ääni lasketaan. Seuraava.